Olemme saapuneet tänne upealle Ukoniemen pesäpallostadionille ja edessä on tuttu äijä, eli Niemisen Sampo yhden välivuoden jälkeen takaisin Retsien riveissä. Sampo, minkälaisia asioita liikkuu mielessä, kun katselet tätä uutta stadionia? No joo, ensimmäistä kertaa itsekin näen tämän stadionin, että on vaan kuvissa nähnyt. Hienot on kyllä puitteet, todella hieno stadioni. Tuossa Aviasport Arena vieressä on harjoitteluolosuhteet ja ylipäätään olosuhteet pesäpallo Imatralla, niin ykköspesiksen varmasti parhaat ja koko Suomenkin mittakaavassa, niin ihan kärkipäät. Minkälaisia muita mietteitä ensi kaudesta? Viime kauden vietit Haapajärvellä ja nyt sitten vuoden tauon jälkeen takaisin tuttuun joukkueeseen. No, henkilökohtaisesti Haapajärvellä kuitenkin ihan ok kausi. Paljon sai vastuuta ja rooli oli iso ja nautin kyllä pelaamisesta paljon. Siitä kiitos tietysti Hautamaille, että antoi ison roolin pelata. Ja samanlaista hommaa lähdetään täällä Imatralla nyt tekemään. Et motivaatio on kova, huipussa ehkä niinku kovin mitä koskaan. Ehkä se on tuo edellisen kauden peruja. Et erittäin hyvillä mielillä lähdetään tekemään hommia kohti talvikautta ja tulevaa kesää. Niin, hyvä viime kausi tosiaan sulta henkilökohtaisesti. 99 kärkilyöntiin viime kaudella pääsit. Ei ole tarkoitus kääntää puukkoa, mutta onko siinä yksi lisämotivaattori, että vielä lähdetään sitä satasta hakemaan ensi kaudella? No joo, sitä itse asiassa nauraskeltiin tuossa kauden runkosarjan jälkeen, että ei itse asiassa ollut, en tiennyt kärkilyöntimäärää, mutta sitten huomattiin, että yhtä vajaaksi jäi sadasta, että Lattu muun muassa heti muistutti asiasta, että koitetaan ensi kaudella, lyödään kolminumeroinen lukutaulu ja sitä varmasti lähdetään yrittämään. Että kovasti töitä talvi, sitä se vaatii. Joukkuetasolla viimeksi kun täällä pelasit, niin pääsitte melko lähelle Superpesiksen portteja. Onko nyt tarkoituksena, että otetaan se viimeinen steppi? Kyllä ehdottomasti. Siitä lähdettiin itse asiassa jo sopimuspöydässä Janin kanssa puhumaan. Ja mennään viikonloppuna Itämeren aallolla Latu Juuson kanssa ja Lantiaisen Villen kanssa puhuttiin samaa asiaa. Että vuosi tai puolitoista vuotta sitten, kun olin täällä toissa kaudella, niin viimeinen steppi jäi ottamatta, ja vaikka oli hieno kausi kaikkineen, Lehtolan paluu tänne ja muuten, niin se viimeinen steppi jäi ottamatta. Ja mikäpä hienompaa olisi, kun täällä uudella stadionilla niin nostaa Retsit omalle paikalle isojen poikien peleihin mukaan. Minkälaisia terveisiä tähän loppuun haluaisit Retsin faneille lähettää? Minkälaisia asioita lupaat tuoda peleihin ja joukkueeseen ensi kaudella? Varmaan aika samanlainen. Ehkä sisäpelissä on pikkusen monipuolisempi Sampo luvassa mitä aiemmin IPV-aikoina. Mutta samanlainen, aika räiskyvä persona varmasti edelleen. Ja tulkaa katsomaan keväällä Sankoon joukoon uudella stadionin pelejä. Pommin varmaan se, että hommia tehdään lujaa tuossa viereisessä kuplahallissa talvia. Keväällä ollaan todella valmiina uuden kauden alkuun. Hyvä, kiitos. Hyvä.